Voit sä antaa mulle anteeksi? Oi Enni. Miksi sä naurat? Mä arvasin, että Jenni kiinnostuu Andersista, jos mä oon siitä innostunut. Taisin olla oikeassa. Siis sä vaan esitit kiinnostunutta. Sä tarvitsit piristystä. Päätin sitä auttaa. Olette te kyllä ihmesiskoja. No niin, me lähdetään töihin. Moido! Teit sä tän kaiken mun takia? Mä tunnen sut paremmin kuin kukaan muu, hyvässä ja pahassa. Mä haluan, että sä oot onnellinen. Mut kiusasit mua kuitenkin ensin. Kuka sua kiusaisi, jos en mä? Katja. Ootko Liisaa nähnyt? No en oo, eikä paljon kiinnosta. Koska se ei suostu uskomaan musta mitään muuta kuin pahaa, niin olko. Mä oon törmännyt Liisaan muutaman kerran sairaalassa. Ai. Mitäs se? Puhuuko se mitään musta? Tai eipä tuo nyt niin paljoa kiinnosta. No mä en oikein osannut jutella sen kanssa tän teidän tilanteen takia. No mikset sä kysy Liisalta iteltään, että mitä sille kuuluu? Ja johan mä sanoin, että ei paljon kiinnosta. Mitä ihmettä sä täällä teet? Mehän sovittiin, että tänään levätään. No ihan pikkasen tässä lakaslikaa. So, nyt sisälle sitä mars. Käskysi on lakini, madame. Tämä testi on todellakin positiivinen. Varaskaan. No se on siistiä. Ai niin, sattuuko sua vielä tänne? No pikkusen sattuu. Pitäisikö meidän juhlia tätä jotenkin? Mennään vaikka ulos syömään. No, mitäs juhlitaan täällä? Vai kotona? No, tännehän se lapsikin syntyi. Ei, tehdä vaikka lista kaikista jutuista, mitä pitää vielä ostaa. Tai sitten tehdään jotain muuta. No, voiko raskaana oleva nainen harrastaa seksiä? Jos toi lapsi vaikka säikähtää. No hölmö. Säikähtit sä postiin? Ei, kun mä oon niin fiiliksissä. Mistä sä arvasit, että mä tykkäisin Andersista? Mä tiedän sun miesmaun. Sä tykkäät sellaisesta, jos on vähän pahaa poikaa. Ei mulla on ollut niitä aika monta. No älä. Niin kuin Aki, Ja Toni? jonka mä myös nappasin sulta. No. Mä taisin kuitenkin vetää pidemmän korren, kun ajattelee millainen Toni lopulta oli. Oli siinä jotain hyvääkin. Et muuten ikinä arvaa, kuinka vanha tuttu kävi pyörittämässä Pihlajakadun asioita. No? Valtteri. Tää? Se yritti hurmata Kallen, mutta tapaili samaan aikaan Katariinaa. Ja Kallen sydän särkyi taas. Eikä. Onks Kallella nyt ketään? No, ei kai. Mutta se kyllä ansaitsisi jonkun ihanan. Vähän niin kuin säkin. Mä oon kyllä kohdellut sua monta kertaa tosi inottavasti. Ja aina sä oot antanut mulle anteeksi. Ei. Sä oot aina ollut mun tukena. Vaikkei samassa kaupungissa olla aikoihin enää asuttukaan. Ihana kun tulit tänne. Musta tuntuu, että mä voisin alkaa olla taas onnellinen. Hei, mä voisin sen kunniaksi käydä hakemassa meille vähän skumppaa. Joo. Tuo mansikoitakin. Tuon. Moi Ossi. Moi. Sähän oot Pirte. Joo, Katja tuli käymään. Ai. Se tekee sulle varmaan hyvää. No niin tekeekin. On kiva, kun on ystäviä taas ympärillä. Ja säkin tulit mukaan sinne tuomionlukuun. Mä en jaksa riidellä. Elämässä on murheita muillekin. Kiitos Ossi. Kaikesta. Oletko sä tehnyt Jennin kanssa sovinnon? Ja olit sä sen kanssa oikeudessa? Sinti... Sä lupasit mulle, että sä oot mun puolella.
No, mikä maksaa? No piti hämätä Peppi. Onko siitä kiristäjäpellestä kuulunut mitään? Soitin mutsille, ei se ole ainakaan saanut mitään puheluita. Se venaaminen tässä on kaikista ärsyttävintä. No hirveä duuni saada pidettyä Isabella ja Oliver kotona ilman, että herättää mitään epäilytä. Joo, Peppikin olisi hiihtelemässä koko ajan jonnekin. Sä et sit kertonut sille mitään. No, en saanut kerrottua, kun se paukaatti, että se venaa meille lasta. Katos velipoikka. Onneksi olkoon. Kiitti, kiitti. No, eikö se olekaan hyvä juttu? No on totta kai. Mut se tarkoittaa vaan sitä, että tässä on nyt yksi tyyppi lisää, jonka puolesta pelätä. Sellaista se isänä oleminen on. Jatkuvaa huolehtimista. Ei, tyhjää. Siinä vaan venaat sit 3 vuoroa. No tosi kiva. Anteeksi, tää taitaa olla töistä. Ei, tyhjää. Siinä vaan venaat sit 3 vuoroa. No tosi kiva. Anteeksi, tää taitaa olla töistä. Justhan sä sinne soitit. Eikö ne yhtä päivää pärjää ilman sua? Ei, mä lupaan, että mä hoidetaan mahdollisimman pian. Kerro asiasi. Hae seuraava rahaerä 0,5 tunnin kuluttua. Jätätkö sä sitten meidän perheen rauhaan? No, miksi ihmeessä? Tämähän on hauskaa. Kyseessä on mun läheisteni henki. No nimenomaan. Joten sä teet niin kuin sanotaan. Hei, älä huijaa. No ei tässä pelissä voi huijaa. Mä oon pahoillani, mutta mä joudun käymään nyt töissä. Etkä lähde minnekään, kun minutkin pakotit tänne kotiin jäämään. Ei se kauaa kestä. Pysykää täällä, mä tulen ihan pian takaisin.